Kuuluuko nytten? No nyt kuuluu. Hyvä. Eli tässä tuli, kiitos hyvästä esityksestä. Tässä tuli muutamia hyviä kysymyksiä. Ensimmäinen oli sellainen, jota itsekin mietin, että tämä seksuaalisen suuntautumisen sukupuolen moninaisuus, niin sehän on myös sitten koulujen seksuaalikasvatuksessa keskeinen asia, että haluaisitko sitä kommentoida vielä, ja sekin pitää paikkaansa, mitä joku tässä tuo esille, että näiden uhritutkimusten perusteella niin nimenomaan seksuaalisukupuolivähemmistöön kuuluvilla nuorilla on itse asiassa enemmänkin kokemuksia seksuaalista häirinnästä kuin muilla nuorilla, niin haluatko tähän liittyen jotain kommentoida tästä seksuaalivalistusnäkökulmasta? Se on tietysti totta, että näissä mainitsemassani tapauksissa niin totta kai sitä häirintää on ja leimautumista ja erilaisia ongelmia. Ja tuossa meidän tutkimuksessa, missä oli tosiaan melkein parisataa sivua tekstiä, missä näytin tuossa aiemmin, niin siellä on yksi luku omistettu juuri tälle, että koska näissä poikien puhelimessa siellä oli itse asiassa 5000 soittoa, mitkä käsittelivät näitä seksuaalisen suuntautumisen asioita ja niihin liittyviä ongelmia, että siinä oli laajasti kyllä käsitelty tätä asiaa, mutta valitettavasti tässä minun esityksessäni nyt ei ne tulleet esille, mutta että siitä tutkimuksesta kyllä löytyy siitä paljon ihan kokemuksellista tietoa. Joo, hyvä. Mä luulen, että varmaan muissakin, esimerkiksi Pihla Sassin puheenvuorossa, varmaan puhutaan tästä enemmän vielä. Ja ehkä itse tämä nyt on enemmän myös tätä kokemusperäistä tietoa, mitä näistä poliisirikostutkinnoista tulee, mutta yksi syy, minkä on ajateltu ehkä selittävän osin sitä, että juuri näillä pojilla, jotka ovat kokeneet seksuaalista hyväksikäyttöä, niin heillä on suurempia vaikeuksia siitä kertoa, että usein tekijöinä on miehiä. Tähän liittyy ehkä sellaisen seksuaalisen identiteetin niin kuin vaikea kysymys ja kehitysvaihe, joka on niin kuin monella tapaa haastava, jossa olisi hirveän tärkeää siitä puhua. Sitten tässä kysytään, että millä luokalla nähdään, että seksuaalikasvatus olisi hyvä aloittaa, että kun pojat toivoo seksuaaliopetusta aikaisemmaksi, että voiko joku olla liian nuori seksuaalikasvatukselle? No, tietysti yksilöllisesti ollaan niin kuin tavallaan erilaisissa kehitys- tai kypsymisvaiheissa, ja ne kysymykset, jotka tulee vastaan, niin on vähän erilaisia, mitä pohditaan, mutta niin kuin mä lähdin tuosta alusta liikkeelle, että jos siellä lapsuudessa ennen koulua nämä asiat kiinnostaa ja tulee vastaan, niin on näitä seksileikkejä ja muita. Mutta se, että se tulkinta tietysti, että mistä siinä on kysymys, on erilainen kuin aikuisen tulkinta, että mitä siinä tapahtuu, että täytyy ottaa huomioon, että ne kysymykset ja niihin vastaaminen tietysti edellyttää, että pystyy asettumaan sen kysyjän kehitystasolle ja sen intressitasolle ja peilaa sitä, esimerkiksi se, että mistä lapset tulee, tämän tyyppiset kysymykset, niin tietysti niihin vastataan vähän erilaisella tarkkuudella, jos on kysymys 3-vuotiaasta tai 13-vuotiaasta, että näitä tietysti täytyy aina suhteuttaa sitten siihen kehitystasoon. Ehkä voin tähän lisätä ehkä Sini Vehkaaja, joka puhuu päivän päätteeksi sitten, voi vielä täydentää, mutta meillä on tällä hetkellä Väestöliiton kanssa meneillään tällaisia tutkimushankkeita liittyen pienten lasten seksuaalikasvatukseen tai kehotunnekasvatukseen, ja joka tietysti lähtee sit siitä keho-osien tunnistamisesta ja siitä, että millä tavalla voi ilmaista, jos ei halua, että kosketellaan, ja tämän tapaisista asioista. Että tässä joku sanoo viisasti, että jos seksuaalikasvatus aloitetaan aiemmin, tarvitaan varmasti myös täydennyskoulutusta ikä- ja kehitystasoisesta seksuaalikasvatuksesta, niin ilman muuta näin, ja ehkä se kuitenkin lähtee just enemmänkin siitä, että kaikista asioista saa ja voi puhua, ja ihmisellä voi olla monenlaisia käyttäytymistapoja, ja itse tietysti, kun oma työkokemus niin vahvasti liittyy näihin rikostapauksiin, niin niissä kyllä näkyy se, että pieni lapsi, että hänellä olisi sanat, joilla kertoa ruumiin osistaan, ja sellainen kokemus, että niistä saa puhua ilman, että joku vanhempi häkeltyy. Että se nähdään välillä, että niin kuin tässä sinun puheenvuorossasi oli myös esillä, että nykyisin se, että pojat harrastaa itsetyydytystä, ei ole enää, jos mä ymmärsin oikein, yhtä häpeällistä kuin se joskus on ollut, niin edelleen välillä nähdään näissä tapauksissa, mitkä ehkä jopa poliisille tulee, että lapsi on kosketellut itseään ja joku vanhempi on siihen reagoinut hyvin vahvasti ja lapsi on sitten sanonut, että joku muukin tekee näin. Ja siinä sitten mietitään jälkikäteen, että olisiko tämä mahdollinen tällainen vähän hätävalhe, koska lapsi on ahdistunut niin kuin hänen on kohdistettu tällaista, ikään kuin on vihastuttu siitä. Joo.
Haluatko Osmo vielä tähän päätteeksi jotain kommentoida? No, tuosta, mistä puhuit äsken, tuli mieleen, että tietysti me täytyy ottaa huomioon se edelleen nämä sukupolvierot, jotka meidän tässä nykyisessä maailmantilanteessakin vallitsee näistä asioista. Ja erityisesti silloin, jos puhutaan lapsista ja isovanhemmista, niin isovanhemmilla voi olla omasta kasvutaustastaan ja kokemustaustastaan johtuen niin hyvin vaikea ymmärtää niin kuin nykyisiä nuoria ihmisiä, heidän tarpeitaan ja heidän niin kuin pyrkimyksiään ja käyttäytymistään. Ja tämä tietysti voi aiheuttaa vähän kitkaa ja ongelmia siinä, kun oletetaan, että nykyäänkin nuorten pitäisi toimia niin kuin me isovanhemmat aikoinaan nuoruudessa toimimme. Ja se on yksi semmoinen, mikä tuottaa välillä vähän kahnausta. Niin, ja tässä itse asiassa päästään siihen laajempaankin kulttuurikysymykseen, että seksuaalisuus ja seksuaalinen käyttäytyminen on niin kovin kulttuurisidonnaista ja jopa subkulttuurisidonnaista, ja eri puolilla maailmaa nähdään hyvin erilaisena tietysti seksuaalinen käyttäytyminen, mutta myös suhtautuminen alastomuuteen ja siihen, että voiko ruumiinosista puhua ja muuta. Et se oli siis ihan oman webinaarin aihe sekin.